kuljetaan lähes 200 kilometriä rautateitse Kaakkoa kohti, niin pääsemmekin Tallinnasta Eestin kulttuurin keskukseen, Tarttoon. Tänne opiskelleet. Joki alkaa Pyhäjärvestä, läpäisee Virtsjärven ja suuntautuu kohti Isoa Peippusjärveä. Sitä myöten voi matkata Tartosta höyrylaivalla Peippusjärveen ja edelleen Narvajokea pitkin vanhaan ja kuuluu Narvan kaupunkiin. Joen laidalle on kasvanut kaupunki, sen erikoista on kuitenkin tarjolla monen näistä. Mekin kiertelimme, katselimme, tuuimme ja ostelimme, sillä kyllä jokaisen, ken Tartossa käy, on torilta jotain myös ostettavaa. Ja ostakoon sitten vaikka mitä, sillä kiireesti on kauppa tehtävä, eikä suuriin tuumailuihin suoda aikaa. Ja kun tahtoo toriääntä välttää, voi vaikka pysähtyä tällaisen musikantin lähettyville kuuntelemaan Eestin kauniita kansansävelmiä. Kyllä siellä nähtävää ja katseltavaa on vaikka minkä verran. Jos ei ole halua ostaa, niin katsella saa kuitenkin. Ei siitä kukaan ole moksiskaan, vaikka ei ostaisikaan. Torilta on varsin lyhyt matka korkealle Tuomiomäelle, missä sijaitsevat noin 900 vuotta vanhan tuomiokirkon rauniot. Sen rakennutti Eestin ensimmäinen katolinen piispa Herman, ja on se vieläkin näkemisen arvoinen. Kustaa toisen Adolfin katu, kuten huomaatte. Ruotsin vallan aikana vieraili tämä kuulu sankari kuningas myöskin Tartossa, ja katu on nimetty hänen muistokseen. Sen näköinen se vieläkin on, tuumitte te, mutta se onkin muisto kuninkaasta, joka Tartossakin sai paljon monenlaatuista hyvää aikaan. Ja tietenkin on hänen muistokseen kaupunkiin pystytetty edulliselle paikalle muistopatsas. Adolf puolestaan pystytti Euroopan, jopa maailman kuulun Tarton yliopiston, mistä jo mainitsimme. Yliopistoon kuuluu muiden laitosten ohella myöskin kasvitieteellinen puutarha, jonka kasvimaailma viehättää katsojaa eri puolilta maailmaa tuotuun runsaine kasvilajeen. Yliopistoon kuuluva kirkko on myös välittömässä yhdessä. Tartto ei olisikaan mikään opinahjojen kaupunki, ellei siellä nähtäisi myöskin eläviä esimerkkejä jatkuvasta tiedonhalusta. Tässä näemme tarttolaisia tyttökoululaisia marssilla koulunsa juhlapäivänä. Koitimme kovasti laskea heidän lukumääränsä, mutta vaikeahan se siinä oli. No niin, katselkaamme taas muualle. Kadut ovat sekä vanhoja että uusia. Tässä varsin tyypillinen näky. Hevosia on paljon liikkeellä. Eläimet taistelevat vielä Tartossakin oikeuksistaan autoja vastaan, ja lehmätkin ovat joskus pienellä kävelyllä kadulla tietämättä, mikä niiden kohtalo vielä on. Näyttää siellä olevan samoja automerkkejä kuin meilläkin, mutta kovasti siellä kuitenkin tekniikka kiistelee luonnon eläinten kanssa vaatimuksistaan ja oikeuksistaan. Uusia taloja on tietenkin paljon. Tässä kahvilan rakennus. Tässä näemme kauniin kadun, jonka toisessa päässä häämöittää viehättävä enkelin silta, joka valmistui noin 100 vuotta sitten. Ja tämä silta taas on nimeltään, eli nyt vain pelästykö, Paholaisen silta. Tällaisia näkymiä on Tartossa sangen paljon. Kadut ovat hyvin tyypillisiä monissa paikoissa, vanhoja ja miellyttävän näköisiä, vaikka onpa uusiakin ilmestynyt aina vaatimusten kasvaessa. Elokuvateatterit ovat mitä nykyaikaisimpia ja miellyttävimpiä laitoksia. Läheisyydessä on muitakin uusia ja nykyaikaisia rakennuksia. Eestin valtion pankilla on oma konttorinsa, oikein upea ja uudenaikainen toimitalonsa myös Tartossa, ja siellä liikkuvat meilläkin hyvin tunnetut kruunut ja eestinmarkat. Emajoen yli johtavia siltoja on kaupungissa runsaasti. Vapauden silta on Eestin vapaustaistelijan muistoksi nimetty. Kivisiltaa rakennettiin 8 vuotta ja on se yli 150 vuotta vanha. Tätä siltaa lähellä on Emajoen varrella sijaitseva erittäin kaunis Vapauden puisto, jossa sijaitsee Eestin vapaussodan Tarton sankareiden muistomerkki. Emajoen varrelle on kaupunki kasvanut ja siitä voimansa saanut. Uutta tai vanhaa Tarttoa aina yhtä kiintoista. Kuitenkin kaikkea sitä, mitä suomalainen kutsuu eteenpäin pyrkimiseksi ja uutteruudeksi. Raatihuone on vanha, ja vanha on myöskin tämä kirkko, mutta tehtävänsä on niilläkin kulttuurillisen Tarton historiassa.